Innistrad on varjojen maailma, jota vampyyrit, ihmissudet ja demonit hallitsevat. Täällä ihmiset ovat pelkkiä saaliseläimiä näille pimeyden olennoille. Jos mikään ei muutu, ihmiskunta on tuhon oma, ja ihmisten kuoltua kuolevat myös vampyyrit, sillä vain ihmisten veri pitää nämä yön olennot elossa. Vampyyrisori Marko, Lainswalker, Innistradin lapsi, loi arkkienkeli Avasynin pitämään yllä tasapainoa. Avasyn taistelee pimeyden olentoja vastaan, antaen ihmiskunnalle suojaa ja toivoa kirkkonsa kautta. Ja samalla hän pitää huolen siitä, että Sorinin vampyyrivelille riittää verta tässä yön maailmassa. Avasyn ei kuitenkaan pystynyt kukistamaan kaikkia vastustajiaan. Jotkut niistä olivat liian vahvoja kokemaan lopullisen tappion. Niinpä Avasyn rakensi vankilan, ja nyt tulee paras imitaatio. Ja Avasyn sanoi, se mitä ei voida tuhota, täytyy sitoa. Sitä varten Hellvault tehtiin. Se on valtava, puhtaasta hopeasta tehty rakennelma, jonka sanotaan olevan pahanen Innistradin hopeista kuuta. Se olisi täydellinen vankila demoneille. Yksi kerrallaan Avasyn ja hänen enkelinsä vangitsivat demonit Hellvaultin sisälle. Tasapaino oli turvattu. Ja hetken aikaa kaikki oli hyvin. Mutta sitten Griselbrand, vahvin ja katalin demoneista, päätti pysäyttää Avasynin. Tietäen, että Avasyn ei kieltäytyisi, hän haastoi tämän kaksintaistelun Avasynin pääkirkon edustalla. Avasyn ja Griselbrand kamppailivat päivien ajan. Taistelun edetessä Avasyn päättyi selvästi alakynteen, ja viimeisenä epätoivoisena tekonaan Avasyn käytti loput voimansa ajaakseen Griselbrandin Hellvaulttiin. Tämä oli kuitenkin juuri se, mitä arkkidemoni oli halunnut. Ja virnitys kauheilla kasvoillaan Griselbrand veti Avasynin mukanaan tuohon hopeeseen vankilaan. Nyt Avasyn on ollut kadoksissaan pidemmän aikaa. Hänen poissa ollessaan pimeys uhkaa taas ihmisiä. Heidän selviytymisensä on hiuskarvan varassa. Avasynin kirkko on hajaamassa kauhun ja epätoivon painon alla. Ihmiset ovat alkaneet kääntyä pimeyden voimien puoleen, selvityäkseen keinoilla millä hyvänsä. Silti, tässä pimeydessä, jotkut ihmiset rukoilevat yhä, mutta heidän rukouksiinsa ei vastata. Missä on Avasyn? Miksi hän on yljännyt uskolliset seuraajansa? Kukaan ei tiedä. Ei edes Sorin. Hänen luojansa näe hänen valoaan. Avasyn on yhä vankina tämän Hellvaultin sisällä. Osoittaa Hellvaultia dramaattisesti. Tasapaino on mennyttä ja ilman Avasynia ihmiskunta on tuhon oma. Tämän takia me olemme täällä tänään. On meidän tehtävämme vapauttaa Avasyn Hellvaultista ja palauttaa tasapaino Innistradiin. Mutta mitä tapahtuu, kun avaamme Hellvaultin ja päästämme Avasynin vapauteen? Sillä haluan muistuttaa, hän ei ole siellä yksin. Kootkaa loitstunne, kutsukaa olentonne. Saatte avata boosterinne.